Meidän likakaivo on ihan täynnä taas. Tules tyhjentämä se. Heti. Jaha, se näyttäis oleva valmis nyt. Otas rahat tästä. Mitenkäs mä nyt tässä sanoisin, mutta meidän toi likakaivo, niin se on arjen myöten täynnä, että paska pursula ihan minne sattuu siellä, että tulisitko hoitamaan sen kuntoon, niin päästään jatkamaan kukin elämiämme tässä sitten, mutta kiitosta vaan. Kiitos vaan oikein paljon tuosta hommahoitamisesta, että otapa rahat ja mennään jatkamaan elämiämme tästä kukin tahoillemme. Kiitos. Noi meidän likakaivo olisi ihan täynnä taas, että tulisiks putsailemaan sen. Että jos viitte sit tulla, niin mä sit maksasin sul sit jotain. Morja ens. No kiitos niin oikein paljon, et viittesit tehdä tämä homma. Ihan mä olen tyytyväinen tähän. Ole hyvä, tässä on rahat. Morjois! Heippa! Tässä olisi Sampo. Isi käski soittaa, että tulisitko sä meidän tuo kaivo, likakaivo ja se on ihan täynnä ja tarvitsisi se puhdistella. Voisitko sä tulla? Isi ei ehdi nyt soittelemaan sulle, kun se vähän silloin juomiset kesken tuolla, mutta että se pyysi minua soittamaan, että josko viittisi tulla. Tulisitko mut sanaan? Kiitos vaan, jos tulisit. Hei hei! Tervepä terve. Olisiko sulla sen verran aikaa, että kävisit tuon paskakaivon tyhjentämässä, että minä en yksin kerkeä, enkä varmaan osaiskaan. Että jos viittisit tulla, niin maksaa siitä sulle rahaa. Mitäs? Oikein hyvän työn teit kyllä tässä, että olen kyllä ihan tyytyväinen. En olisi osannut itse. En ainakaan noin nopeasti. Että kiitos vaan, tässä on rahat. Ole hyvä, hei. Terve vaan, että meidän tämä paskakaivo olisi täyttynyt paskasta taas, että tulisitko tyhjentämään sen. Että kyllä minä maksan ja varmasti maksan. Että kiitos vaan, että jos viitit, että kiitos vaan, että. Kiitos vaan, ihan tyhjältä näyttää kaivo, että rahas oot ansainnut, että kiitos vaan, että ole hyvä, tässä on kiitos vaan. No päivää, mä lullistan likakaivo ihan täynnä. Tarttis tyhjentää tää pulssikko tänne. Noin niin pistät sitten ihan tyhjäksi ja putsaisit paskat sieltä pois. Tää kiitostaa vaan, jos viittasit tuolla. Hai hai. Kiitostaa vaan oikein paljon, että tämmöisiä ryhdyit, että viitit, että jaksoit, että kiitostaa vaan.